Nyt viimeinkin Norjan reissu. Mennään Andenesiin ja tämä retke oikein niinku päätarkoitus olisi päästä näkemään niitä lunneja. Haaparannasta halpaa tiisseliä Kilpisjärven kautta. Mutta lunneja pitäisi päästä näkemään. Karesuonnista kahvia ja sitten jatketaan matkaa. Ei vaan huumori loppuun, kun se ei ole edes vielä alkanut missään vaiheessa. Mutta saavuimme Norjaan ja nyt ajamme kohti Senjaa ja Senjaan halki pitäisi ajaa ja sitten lautalla Andenesiin. Mutta etsitään ensin yöpaikka. Ei tuntunut missään. 11 tuntia vähän reilu aija. Aivan nukkuu käytännössä koko matka. Nyt vaan yöpuuri. Aamupala hommat ennen kuin lähdetään jatkamaan matkaa. Aivan ei vielä malta. Matka jatkuu. Senjalle ensin ja sitten Andenesiin. Mä tästä. – 15. kesäkuuta 26 maanantai ja ensimmäinen virallinen lomapäivä ja sitten huomiseksi on varattu lunnisafari. Sen jälkeen ei ole mitään suunnitelmaa. Se lunnisafari lähtee Andenesin vierestä jostain Bela Blake-nimisestä paikasta. Körö Finnsnessiin. Saavumme nyt Finnsnessiin. Mennäänkö tuohon Extraan käymään ruokakaupassa? Tässä on muuten ollut tässä yötä. Tuossa on tommonen matkaparkki. Ei ollut montaa kruunua maksanut ja ihan ok paikka. Täällä Extrassa oli aivan törkiä hyviä sieltä tiskistä semmosia täytettyjä patonkihommeleita. Ehkä joutuu nytkin hakemaan. Ajetaan tällä tuolla. Se meidän autossa se on onni, että eikä niin kekkonen, että tämä mahtuu ihan normiparkkiin. No niin, Extrasta ruokaa ja silleen. Näitä patonkeja. Ai ettien, että nuo on hyviä. Tässä on näitä söpöjä ketsuppeja. 200 metrin päästä poistuu liikenneympyrästä ensimmäinen liittymä. On siellä kukkulaita. Näkyykö sitä seklaavia? Ei tää näkyy, että Andenesi. Tie numero 86. Nämä tiet vähän kapeampia, niin pitää näissä levikkeissä päästä tuonne ohi. Gryllefjordista Andenesiin lauttaa kohti ja katseltiin tuossa ovikseen, niin, että mitenköhän ne lautta-aikataulut niin, ja sitten, että paljonkohan se muuten maksaa, niin se tulikin pikku yllärinä. 925 kruunua per yhteen suuntaan. 6 metriä tai alle olevasta autosta ja yli 6 metriä autosta joku 1700 jotakin kruunua. Ja 10% saa alennusta Autopass 24 sovelluksella.
joten meille hintaa jää siitä plus 76 €. Nyt vaan sormet riitti, että me halutaan lauttaa, joka lähtee aika lailla tunnin päästä, koska seuraava lautta lähtee vasta illalla 7. Kello on nyt Norjaan kello aikaa 2 ja 3 lähtee lautta. Ja seuraava lähtee 7, eli 4 tuntia, jos ei tähän mahuta. Ei ole todellista. Kato, onko tässä nyt? Ei. Onko tämä nyt meidän auto? Oh my. Ei voi olla. Ei voi olla. Mä menen kysymään. Joo. Juu, kävin juttelemassa joillekin norjalaisille tuossa jonossa, niin ne sanoi, että ei ole mitään mahdollisuutta mahtua tähän lauttaan. Seuraava lautta lähtee 4 tunnin päästä ja se on viimeinen lautta ja voi olla, että me ei mahuta siihenkään. Joo, ehkä tämä olisi voinut katsoa jotenkin vähän etukäteen. Mutta hyvää tässä on se, että tämä on aivan sairaan hieno paikka ja täällä on mahtava keli, niin kyllähän me tässä saadaan 4 tuntia helposti aikaa kulumaan. Aivan tänne päin. Mä näin tuolla satamassa tommosen norjalaisen miehen, se tuli juttelemaan, kun mä olin noissa kalastamaan sinne ja se halusi ehdottomasti, että hän voi tulla näyttämään, mistä niitä kaloja saa. Sitten semmoinen puoli tuntia siinä heiteltiin ja sanoi, että ei nyt tuu kalaa, kun on kesä ja laskuvesi, että hän haluaa ehdottomasti antaa mulle maailman parhaita hänen kalastamaan kalaa ja hänen äitin tekemiä kalapihvejä. Ja sitten kutsui mut hänen kotiinsa tuonne ylös rinteelle, aivan mielet. Ja nyt on kalapihveä, vaikka ei sattu kalakaan, niin tavallaan saatiin kalaa. Se miten ihmiset voi asua täällä joka päivä. Mä en ymmärrä. Kattokaa nyt noita vuoria tämmöisissä paikoissa. Ei voi ymmärtää. Aivan tänne päin. Jes, päästiin lauttaan. Ei tarvinnut kuin 5 tuntia vaan ottaa, niin nyt jo ollaan lautassa. Tää oli kyllä niin siisti paikka tuo, mikä paikka olikaan. Ja tuossa juteltiin vielä lauttajonossa yhden norjalaisen kanssa, niin se kertoo, että tänään illalla 10 laukastaan tuolta Andenesin saarelta siis avaruusraketti. Siis mitä ihmettä, niin tänään 10. Se on kuulemma peruttu jo 4-5 kertaa jostain erilaista syystä johtuen, mutta jos meillä on tuuria, niin tänään se laukastaa. Mikä sattuma? Omadeis, toivottavasti ne laukaisee sen. Eipä ole tullut nähtyä avaruusraketin laukaisua livenä koskaan, niin aika hauskaa. Ja juuri tuolta saarelta me emme kaikkiasta. Päästiin lautalla perille Andenesiin, Andöjan saarelle ja tänä iltana on 10 avaruusraketin laukaisu tältä saarelta. Onko tuo se lintusaari? Oo, mä tein. Se on tämmönen korkea. Blake. Tuolla on tuo lintusaari. Aika siisti karavaanialue. Upea laite. Ai että on se upea laite. Jee, nyt ollaan laivassa lunnisafarille.
fish at a time. They have some hooks or spikes on their tongue. Tuo nyt. Have you noticed how quiet the puppet is? Yes. They don't talk. Second reason why they are. The black one. There is a puppet. No, I mean 50 over the island. Yeah, 50 of them. Have Harmiko ei oo niin hyvä kamera. Sais kunnollisia kuvia. Lunnisafari oli hauska ja sitä oli riittävästi. Ja nyt syö pikkuvälinäppäset ja sitten jatketaan johonkin matkaan, ei vielä tiedä mihin. Nyt matketaan jatkaa johonkin. Ei tiedä vielä mihin, mutta varmaan Harstadiin. Tää on kyllä hieno tämä Andöjan saaret. Pelkäjän maika. Siellä se avaruusraketti on. Siellä touhutaan nyt. Näyttää aika pieneltä kumminkin tässä. Onhan tuo aikamoinen pötkylä. No ketäs meillä täällä on? Ihan legit. Avaruussukkula ja lammukset siinä pihalla vartioimassa. Avaruusraketti. En ole ikinä nähnyt avaruusrakettia aikaisemmin liveen. Sääli, että ne sitä eilen laukos. Me ei jaksata jää oottamaan, että laukosiko ne tänään sitä vaikka ei. No niin. Pitikö olla hoppu? Nyt se on videon loppu. Mutta seuraavalla videolla mennään käymään Norjan Karibialla. Kirjoitus kommenttiin, tiedätkö missä se on. Ja sitten mennään myös katsomaan hylkeitä. Paina yläpeukkoa, jos tykkäsit tästä videosta. Pistä kanava tilaukseen, jos tykkäsit. Ja kirjoita kommentti, mihin meidän kannattaisi vielä Norjassa mennä. Mikä on sun lempparipaikka tai mihin sä oot suunnitellut mennä Pohjois-Norjassa. Meillä on käyty monissa paikoissa. Aavakin on kerennyt nähdä ja vaikka ei mitään, mutta vielä haluttais nähdä tietysti uusia paikkoja. Niin mitkä on sun lempparipaikat ja mihin suosittelisit? Nähdään seuraavalla videolla. Se on moro! No niin. Pitikö olla hoppu? Ei. Ei pitänyt pokerina. Kiva, että jaksoit katsoa videon näin pitkälle. Paitsi nää kelasit. Mä huomasin, että nää kelasit. No, ei se mitään. Jos tilaat kanavan, niin saat anteeksi.